Moi! Mä näytän miten YouTube kirjaudutaan. Paina luo tili. Sitten pistät siihen Osku. Pirtasi. Mun sukunimi on Pirtasi. Osku. Pistä Pirtasi. Laitat ihan oman nimestä. Vaikka Olima. YKKK. Vähän niinku Kolima. Olima. YKKK. Päivä 21. Kuukausi heinäkuu. 1.89. Olen nainen, muu mies. Olen muumi taloa. Oskar. Piste par. Tässä. Sitten laitatte tuohon ton TV. B. C. O. N. O. Ro. Se. Painatte tästä ja seuraava vaihe. Noin. Puhelinnumero. Mä en ole mikään hito afrikkalainen. No vaikka tän. Mä olen suomalainen. Ja mä puhun mitä Intia Japaniin. En oo semmonen. Siinä oli Suomi. Noin. 3, 5. Juu, tässä mä näytin, että miten YouTube kirjaudutaan, mutta tämmöstä mulle ei ole ennen tullut. Niin, että tämän päivän YouTube-kirjautuminen. Moikka!